Ja morjes! Luulitte varmaan, että tänään tulee se Smash or Pass, vai mikä se oli. Mut kuitenkin ajattelin tehdä tällaisen Marabu Oreo niinku makutesti. Se Smash or Pass tulee huomenna. Mä ajattelen vielä siihen jotain nimiä sun muuta. Voi vielä laittaa sinne edelliseen. Niin. Mutta katsotaan, mitä pitää tämä sisällään. Marabu Oreo. Olette varmaan kaikki maistanut Oreo-keksejä. Maitosuklaata, jossa kaakaokeksipohja. Täytteenä vaniljan makuista kreemiä. Joo. Saattaa sisältää pähkinää. Jännä homma. Onneksi no ei ole pähkinäallergia. Se on muuten paha allergia se. Pähkinäallergia. Joten eiköhän avota tää, jos mä saan tän auki. Ihme, että tämäkin on rantautunut. Kukaan kauan tätäkin ollut kaupassa. Meille ei tuu ihan näitä uusia juttuja heti. Hän tulee isompiin kauppoihin. Joten eiköhän maisteta. No siis suklaanahan tää on ihan tällaista normaalia, normaalin näköistä suklaata. No. Kyllähän tässä Oreo maistuu, joo. Mutta on myös semmoista suklaata Marabulla, missä lukee Oreo Filled. Mä voisin tehdä siitäkin itsestään, tai siis siitäkin jossain vaiheessa kun rahaa, niin siitäkin tuotetesti. Mutta kyllähän tämäkin ajaa. Ihan asiansa. Hai, tuoksuu ihan suklaalle kyllä. Mun mielestä se ei mitään ihmeellistä. Oreo on hyvä, joo. Mikä takia sitä pitää suklaaseen? Ja nykyään kaikki on jäätelöitäkin jopa suklaata. Siis Oreo-suklaata. Minkä takia sitä pitää nyt joka paikkaan sitten tunkea? Antaisin tälle 3,5/5. Kyllähän tätä syö, mutta en mä välttämättä ostais toista niinku tällaista näin. Joo. Ja pistäkää kommentteihin alle, ootteko te maistanut tätä näin? Ja mikä on teidän lempisuklaa? Joo, mulla on se Marabun lakrits, vai mikähän se salt lakrits. Se on just bueno. Jep. Tämä oli tämmönen nopea video. Me nähdään huomenna Smash or Passin kanssa. Videon kanssa. Ei mulla muuta. Tilaa kanava, jos haluat. Panna tykkäystä, kommentoi ja jaa kavereille. Se on moi.